Yle Uutisista hyvää iltaa. Uutisaiheitamme lyhyesti. Kempeleellä on tapahtunut raiskaus, äidinkielen murteet aiheuttavat kuohuntaa ja Saudi-Arabian presidentti on julistanut sotatilan. Kempeleellä 11-vuotias poika on raiskannut 34-vuotiaan miehen. Teosta epäillään 24-vuotiaista turkulaista naista. Äidinkielen murteet aiheuttavat kuohuntaa ja Saudi-Arabian presidentti on julistanut sotatilan Suomeen. Toimittajamme Jaska Jokiranta on paikan päällä Afganistanissa. Jaska, mikä tilanne? Kuuluuko? Kuulen kyllä. Tilanne Afganistanissa jatkuu epävakaisesti. Saudi-Arabian presidentti julisti toissapäivänä sotatilan ja taustalla näemme juuri konfliktin Karjalan murteen ja Savon murteen välillä. Katsotaan, jos saisimme haasteltua jotakuta. Päivää! Saisinko haastatella? Mikä on nimesi? Olet Yle Uutisissa ja haluaisin kysyä sinulta muutaman kysymyksen. Äidinkielestä. Mitä ajattelet omasta äidinkielestäsi ja millainen kieli se on mielestäsi? Minkä murteen olet parhaiten ja miksi? Sano jotain sillä murteella. Mikä suomen kielessä on mielestäsi parasta? Kiitos haastattelusta. Takaisin studioon! Takaisin studioon!